Ja sitten, hyvät naiset ja herrat, Cage 38 ammattilaisvapauttelutapahtuma, illan pääottelu, joka otellaan 70,3 kiloisissa. Anton Kuivanen vastaan Tetsuya Yamada. Mitä sanot? No ei mitään. Tässä on aina tunteet pelissä isosti, kun Anton Kuivanen ottelee, että hän on suomalaisen vapaaottelun jonkinlainen keulakuva ollut vuosia. Ja olen saanut olla hänen treenikaverinsa ja seurata hänen uraansa tietysti alusta asti hyvin läheltä. Että on hieno, että Anton on jälleen näyttämässä sitä, mitä hän osaa tehdä. Hyvä yleisö, on tullut aika tämän illan pääottelun. Tämän ottelun tarjoavat Toyota Espoo Toyota Kaivoksella sekä Chuso Auto. Ottelu käydään painoluokassa 70,3 kiloa. Ottelu kehätuomarina toimii Mikko Aaltonen. Ottelusta ensimmäinen tulee Japanista. Ladies and gentlemen, to the blue corner, please welcome Tetsuya Yamada! Tetsuya Yamada, Tiger Muay Thai, tallista Japanin Yokosukasta. Rekordi on 17-4-2. Hän tämmöisellä dance-musiikkipainotteisella kehäntulobiisillä. Joo. Kova luokan urheilija, pitkä judotausta, siitä nuorella iällä hyppääminen vapaa-otteluun, tehnyt erittäin kovaa jälkeä, otellut aasialaisissa promotioissa. Ja nykyään sitten tosiaan harjoittelee siellä Thaimaassa ja on varmasti tavoitteet korkealla ja nythän on tullut mittaamaan Anton Kuivasta. Kuinka kommentoisit, onko hän, tai hän ei varmaankaan ole mikään vastaantulija, hän on ei, kova luu. Ei missään nimessä ole, että katselin hänen otteluitaan ja sitä rekordia, mikä hänellä on, niin hän on kova luu. Ja Anton Kuivasella ei ole annettu mitään pehmeitä laskeutumista edellisen tappion jälkeen, vaan ollaan haajaltaassa koko aika, niin kuin Anton on koko uransa ajan ollut. Sanoit, että olet katsonut hänen Yamadan otteluja, niin kuinka, miten pidät hänen vahvuuksiaan, mitkä ovat hänen vahvuutensa? No toki niin kuin nykyaikana, niin kaikki ottelut on hyvinkin monipuolisia, mutta kyllä hänellä oli se judotausta näkyy selvästi siinä pystypainitilanteessa lähiottelussa sekä matossa hyvänä kontrollina. Käytti paljon kamppeja, vähän samantyylisiä kuin Dadonov käytti halosta vastaan, tämmöisiä pyyhkäisyjä, jalkakamppeja, heittoja. Ja sitten tietysti se pystyottelu oli melkoisen erikoisen näköistä tällaista japanilaiseen tapaan, taas hyvinkin tämmöistä epäortodoksista. Punaiseen kulmaukseen saapuu ottelija Helsingistä. Hän on tuttu varmasti kaikille vapaa-ottelun ystäville. Hänet on monituista kertaa nähty Cagen pääottelussa, ja niin tapahtuu myös tänään. Hyvät näistä herrat, Anton Kuivanen! Tämä mies ei esittelyä sen kummemmin kaipaa. Kotimaisen vapaa-ottelun ikoni Anton Kuivanen GB Gymiltä 23-10. Pitkän linjan vapaa-ottelija, arvostettu hahmo kyseisessä skenessä. Joo, Anton on arvostettu ottelijana sekä ihmisenä, ja ehkä nyt kuitenkin sit vielä ennen kaikkea ihmisenä, että hän on toi matkan taittanut tuolta catwalkia Suomen mittakaavassa niin erittäin monta kertaa ja esiintynyt lajin keulakuvana pitkään julkisuudessa, että kaikki kunnia hänelle. Tätä ottelua kotimainen kamppailu-urheilu yleisö on odottanut varmasti kuin kuuta nousevan. Mitkä luulet, että tällä hetkellä Antonin mietteet ovat, kun hän kävelee häkkiin? No se on niin diipissä vesissä uiva kaveri, että ihan tarkkaan en pysty menee arvailemaan, että mitä se, mutta kyllä mä uskon, että hän on aina nauttinut ottelemisesta, itsensä haastamisesta, ja veikkaan, että nauttii tilanteesta, että on taas täällä. Hyvinkin rennolta. Toisaalta niin Anton näyttää aina todella rennolta, kun hän tulee kyllä häkkiin. Mies on selkeästi tasapainossa itsensä ja tavoitteidensa kanssa. Kyllä. Ja Antonhan tunnetaan todella kovan luokan
treenaajana, joka ei aina piiruakaan periksi. Joo, hän on pitkän uransa aikana ollut tuota tunnollinen harjoittelija, mikä on ihan luonnollista, että urheilu on hänen elämäntapansa ja otteleminen on hänen elämäntapansa. Ja siihen tietysti kuuluu tällainen elämäntapaharjoittelu. Pienet hörpyt vettä ja tsempit ja Anton on valmis tosi toimiin. Hanskojen tarkistus. Syndit löytyvät. Yleisö osoittaa suunnattomasti suosiotaan. Ja kohta nähdään, kuinka Kuivasen käy. Sinisessä kulmauksessa japanilaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,8 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriansa kuuluu 17 voitettua, 4 hävittyä ja 2 ratkaisematonta ottelua. Ladies and gentlemen, fighting out the blue corner from Japan, Tetsuya Yamada! Tosi toimii. Sitten katsotaan seuraavaksi, mitä sanoo Kuivanen. Punaisessa kulmauksessa suomalaisen vapaaottelun supertähti, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,8 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriansa kuuluu 23 voitettua ja 10 hävittyä ottelua. Hän edustaa GB10 sekä Primus Fight-tiimiä. Hyvä yleisö, Anton Double Hawk Kuivanen! Double Hawk. Tää on joku, en tiedä mistä tää on alun alkaen edes lähtenyt, mutta tuplahaukka hän kai esittää. Tuplahaukka. Commands, let's fight clean. Prevent yourself all the time. Hook him up. Back to your corners. Kyllä täällä ilma sakenee. Kyllä. Ja häkin ovi kiinni rymähtää ja kohta miehet rymähtävät häkissä. Yamada ottelee vasen käsi takana, oikea käsi edessä päinvastoin kuin Kuivasella. Ja se ei toki Antonin pelikirjassa varmasti mitään haittaa. Anton on kokeillut kaikki variaatiot läpi. Kyllähän on ehtinyt jo tohon ikään mennessä ne kaikki variaatiot nähdä. Yamada aloittaa aika aggressiivisesti ja energisesti. Kyllä joo. Isolla potkuilla. Hakee tuolta takajalan potkuun, mikä on luonnollisesti, kun hän on vasen jalka takana ottelee, niin hakee sillä takajalalla potkuja. Se on oikeastaan molemmilla ottelijoilla ihan sama, että siellä on tilaa takajalalle ja takakädelle hyvin. Kovia potkuja. Heittää vielä kaukaa sieltä ennen kuin hänellä on pieni riitsi etu, että Anton joutuu imeen tuon etäisyyden kiinni, kun haluaa päästä iskemään. Ja Yamada liikkuu hyvin, kiertää vähän Antonin alta pois. Sieltä Anton vastasi omalla vartalopotkullaan. Molemmat ottelijat selkeästi lähtee haastamaan toisiaan ja heti alusta asti hakemaan yliotetta. Yamada haki vähän iholle siinä. Yamada ajoi kiinni hyvin Antoni. Antoni on erittäin hyvä painimaan myöskin, mutta Yamada on tietysti se judo-pohja, mikä tuo hänelle oman maustensa siihen hommaan. Ja hyvin Kuivanen prässää. Hakee vähän jalkaa sieltä. No ja yhden jalan otti hienosti kiinni Antoni. Luopu siitä kuitenkin, ottaa vähän body controllia ja ja jälleen kerran. Ja erittäin hyvä yhden jalan alasvienti Antonilta. Tosi näppärästi pyöräytti Yamadan mattoon. Antonilla on hyvä paine myös tässä päällä. Hän on erittäin hyvä lyömään tästä päällipositiosta. Hyvä tasapaino. Todella aktiivista suorittamista molemmilta. On. Yamada puolustaa erittäin hyvin. Hänellä on Antonin toinen jalka kiinni. Hän hakee koko ajan aktiivisesti jaloilla horjutuksia. Ja yleisö kannustaa villisti Kuivasta.
Anton, Anton, huudot kaikuvat Kulttuuritalolla. Samalla kun Kuivanen hakee itselleen paikkaa, mistä lähteä pommittamaan Yamadaa. Antonin viime vastustajista One Silveran mukaan kaksi viimeisintä on Antoni voitettua siirtynyt UFC-leipiin ja jatkanut siellä voitokkaasti, että varmasti Yamadakin on sen, tai ainakin Yamadan taustajoukko tiedostaa sen ja varmasti haluavat Antonista päänahkaa itselleen ja Yamada suhteellisen nuorena vapaaottelijana niin ymmärtää merkityksen, mikä tämmöisellä voitolla hänelle olisi, mutta Anton on kyllä kova kanto kaskessa ja pistää kyllä Yamadan koville tälläkin hetkellä. Yamada on selällään koko aika, Anton on aktiivinen, ei ole saanut mitään varten otettava. Oi, oi, heti tuli. Kannattaa näköjään aina rupea puhumaan näitä, kun heti se sieltä napsataan. Erittäin hyvällä takakädellä pääsi Anton sinne sisään. Tässä kuitenkin Kuivasella tulee se kokemus, pitkä kokemus. Kyllä hänellä on kokemus ja osaaminen toki, että hän erittäin hyvin pitää painetta ja hakee maltilla niitä osumapaikkoja. Mutta Yamada ottelee hyvin tuolta alta, ei sinne hirveästi jää niitä paikkoja. Siinä pikkasen Yamada, Antoni oli toinen polvi lattias, milloin hänet katsotaan maassa olevaksi ottelijaksi. Yamada potkasi hieman sieltä sääntöjen vastaisesti päähän, mutta se ei onneksi osunut sen pahemmin, että siitä ei ollut mitään seuraamuksia. Tuomari lähinnä varotti. Tai huomautti ottelijaa. Ja kohta 30 sekuntia jäljellä ensimmäistä erää. Oi ja hyvin hakee Anton yläpotkua ja Yamada sai sen blokattua ja lähti hakemaan siitä alasvientiä ja sai kaadettua sitten jälkitilanteesta Antonin mattoa. Kuivanen puolustaa. 10 sekuntia enää jäljellä. Yamada pitää lähinnä tuollaista tiukkaa positioa tuossa. Ei hirveästi edes lähtenyt nostamaan ja hakemaan mitään. Hyvin Anton nousee siitä. Kääntää. No ja ensimmäinen erä on takana. Tasainen erä. Hienokselta Anton Kuivasen hallinnassa. Anna tämän erän Kuivaselle. Kyllä mä laitan. Jos voittaja pitää aina löytää toki tasainen erä, mutta no ei se tässä nyt edes hirveen vaikee ole. Että kyllä mun kirjassa Anton voitti tänne. 29 otellaan 29. päivän huhtikuuta. Liput nyt myynnissä Ticketmasterissa. Kuivanen oli todella aktiivinen. Aktiivinen potki löi. Joo, sieltä ei ehkä näyttää sen molempien ottelijoiden, että osaavia ottelijoita. Että sieltä ei niitä paikkoja kuitenkaan auennu ihan hirveesti. Että tarkkaa ottelemista ja niitä muutamia paikkoja, mitä tuli, niin käytettiin hyödykseen puolin ja toisin toki, mutta Antoni ehkä pikkasen tehokkaammin. Avustaja tulos kehästä ja toinen erä. Ja illan pääottelun toinen erä valmiina alkamaan. Miehet vähän tapailevat toisiaan, hakevat paikkoja. Joo, Anton ottaa keskikehän taas hallintaan ja Yamada joutuu hieman kiertelemään siellä peruuttamaan. Hakee taas takajalalla, mutta noin Anton lukee kyllä hyvin, ei pääse yllättämään. Anton on erittäin hyvä liikkumaan, hänellä on herkät jalat ja lyö hyvin niin siitä liikkeestä. Hän on taitava nyrkkeilijä. Liikuttaa hyvin vartalonsa myös sekä... Oi ja hyvä takakäsi sieltä. Lisäksi liikuttaa vartalonsa hyvin ylä- ja alasuunnassa myöskin niiden herkkien jalkojen päälle. Että Antoni ottelemista on ilo katsella. Ja todella aktiivisesti pistää Yamadan kiertämään ja tekemään töitä. Kyllä, kyllä. Pitää koko aika ikään kuin hän määrittää sitä ottelun etäisyyttä ja pitää painetta Yamadalle.
Kuinka tärkeä sinun mielestäsi Kuivaselle voitto tästä ottelusta on? Kyllä se on sanomattakin selvää, että se on tärkeä totta kai. Ja Anton on, näkee, että hän on jotenkin hyvin tässä ottelussa sisällä, että hän on itse varma tällä hetkellä ja näkee, että hän pystyy kontrolloimaan tätä ottelua. Ja todella latautuneen oloinen. Kyllä. Lyöntien jälkitilanteesta Anton meni kiinni ja otti yhden jalan Yamadalta. Katsotaan, onnistuuko alasvienti. Vaihtaa kahteen jalkaan ja painaa väkisin Yamadan matto. Sieltä vähän lyöntiä kylkeen. Pehmennetään Yamadaa. Antonilla on hyvä kontrolli tässä. Yamada lähinnä tyytyy tällä hetkellä sitomaan. Tämä tilanne, kun tästä purkeutuu, niin Yamada lähtee nopeasti varmasti hakemaan ylösnousua tai sweepiä. Ja Anton taas yrittää pitää kaverin alla ja saada lyöntipaikkoja. Että noin sieltä Anton nousee ylös ja pääsee painaa itse vähän parempaan. Yamada on pitkät raajat, pitkät jalat. Sinne on vaikea päästä kaivaa itse lyönti etäisyydessä sitten tuolta mattoottelutilanteessa. Nyt olisi paikkaa siellä. Lähteekö vähän kimuraa hakemaan Yamada? Antonilla sitten tietysti se avaa omia paikkoja. Pikkasen ehkä noista jaloista pitäisi päästä ohi, että Yamada saa niillä kuitenkin pidettyä tuota etäisyyttä ja kontrolloituu Antonin tekemistä. Ettei pääse sen isompaa damakea. Hyvin lähti hakemaan kyynärpäätä, pikkasen jäi vajaaksi. Hyvin haki Yamada sweepiä, mutta Anton kyllä sen kontras. Anton on todella aktiivinen. Anton on erittäin aktiivinen. Joo. Huomion arvosta on kyllä se, että hän todella niin kuin painaa päälle koko aika, eikä aina Yamadalle. Yamada ei oikeastaan pääse tekemään mitään omia juttuja, että Anton koko aika vie sen tilan ja energian pois Yamadan tekemisestä. Ja tämä taas syö Yamadan energiatasoja. Kyllä se syö Yamadan energiatasoja. Toki se syö myös Antonin energiatasoja, että hän joutuu koko aika tekemään ison määrän töitä ja ei kuitenkaan pääse mihinkään ratkaiseviin positioihin. Ja vajaa minuutti toista erää jäljellä. Siinä vähän hakee jalkalukkoa nyt Yamada. Anton purki hyvin, piti hyvin maltinsa siinä ja sitten nopealla liikkeellä purki. Yamada pitkillä jaloilla pitää Antonin vähän tuolla kaukana, ettei pääse oikein lyömään. Joo, ja sitten tuli hyvä takakäsi sieltä. Pari vasaralyöntiä ensin ja sitten takakäsi perään. Joo. Mutta kuten itse sanoit, niin pitkät raajat. Todella vaikeaa on Kuivasen työskenteleminen tuolla. Se on vaikeaa, joo. Ja kaveri osaa puolustaa kyllä, että ehkä Antonina pikkasen aktiivisemmin yrittäisi hakea noista jaloista ohi, mutta toisaalta se voi olla ihan tietoinen taktiikkakin hänelle, että ei lähdetä väkisin tekemään mitään, vaan jos tarve vaatii, otetaan ne täydet kolme erää, koska tällä hetkellä Anton johtaa tätä ottelua kyllä kahden erän turvin, että Yamada vissiin vähän piilolinssiä siellä asettelee, vaan mitä hän rupesi tekemään. Joo, sieltä lähti piilolinssit pois ja nyt niitä asetellaan uudelleen. Hassua kyllä, jos ottelutapahtumassa käytetään piilolinssejä. No joo, tiedän kyllä, että joillakin otteluissa on pakko, että muuten rupeen ole liikaa tasotusta annettu, jos ei. Että en nyt muista, että taitaa säännöt sanoa, että piilolinssit on kiellettyä, mutta eipä niitä oikein millään pysty todentamaankaan. Että Anton johtaa 2-0 minun kirjassani. Eikä siitä kaikkellaan voi epäilystä olla, että nyt Yamada vaatisi ottelun lopetusta melkein, jos hän haluaa sitä voittaa, että Anton on hyvällä raiteella kyllä tällä hetkellä. Ja edelleen näyttää todella, todella rennolta. On. Ja viimeinen erä. Viimeinen 5-minuuttinen.
edelleen Kuivanen liikkuu todella kevyillä jaloilla. Kyllä. Jamada tavoitteli sieltä vähän vartalopotkuja, osukin ihan hyvin ja Anttu kuittaa heti omalla. Sieltä pikkasen osui Jamada, mutta ei se mitään. Anton pyöräytti tilanteen. Jamada sai sieltä kaadon hyvällä kampilla. Anton jäi kasan alimmaiseksi. Kova kontrolli Jamadalla on. Hyvä paine tuonne olkapäälle. Mutta se ei tietysti mitään haittaa niin kauan, kun ei pääse sitten ohittaa sieltä. Nyt on pikkasen semmoinen side choke mahdollisuus siinä ja Anton on vähän ikävästi on tuolla häkin lähellä, että siellä pikkasen rajoittaa tuota liikkumistilaa. Mitä tässä kohtaa kuiva se pitäisi tehdä? No se vähän riippuu, miten tuo kaveri tuossa päällä tuota painonsa asettelee. Sitä mukaan, kun se pikkasen liikahtaa, niin se aina tietysti suunnat muuttuu, että mistä suunta. Mutta nyt Anton teki kyllä ihan järkevän liikkeen ja sai vedettyä kaverin tuonne perhoskaardiin tuonne jalkojensa taakse, että se oli ihan hyvä muumi. Mutta pitkillä jaloilla sieltä Jamada meinaa kömpiä sieltä kaardin ohitte, mutta ei Anton kyllä hyvin pelaa itse selältään nyt tätä hommaa myöskin, että ei päästä sieltä kaveria ohitte ja sitten saa koko kaardin kiinni. Jamadan pitäisi saada tästä, jos hän mieli otteluun voittaa, niin lopetus aikaiseksi. Melkein, mutta Anton puolustaa myöskin erittäin hyvin ja tämä on tyypillinen Antonin tapa mattopainista. Hän kääntää tilanteen, kääntyy pienessä tilassa kiinni kaveriin ja kääntää tilanteen ja nosti sieltä ja käänsi koko tilanteen. Jamadalla on kimura ote kiinni, mutta Anton on vahva kyllä puolustamaan tästä, että täytyy nyt toivoa, että se käsi ei sieltä kovin pahasti irtoa, että kimuraa hän pitää kiinni ja Antoni pitää vaan nyt pystyä puolustamaan tämä tilanne loppuun asti. Siinä mielessä meidän puolellamme on pikkasen ottelu jo loppupuolella. Kaverit on molemmat hikisiä. Se otteen pitäminen ei ole enää niin helppoa. Sieltä se varmaan kohta luiskahtaa irti. Kyllä se siltä haiskahtaa, että se voisi luiskahtaa. Anto voisi lähteä tuonne selkäpuolelle ehkä liikkeelle tosta ja no nyt se on enää myöhäistä kyllä, mutta tiukassa näyttää kimura yritys olevan. Tiukas on ja nythän pitäisi nostaa itseänsä pystyyn ja no niin. Noin. Hienosti. Siellä on jalka vähän trapissa, mutta se mä luulen, että sekin sieltä kyllä irtoaa vielä. Hyvä puolustus Antonilta. Pikkas oli vaikea tilanne ja mutta jälleen kerran pää kylmänä. Hyvällä jiu-jitsulla Jamada hakee niitä, mutta Anton väkivahvana kaverina ja teknisesti varsin pätevänä ottelijana pystyy puolustamaan. Ja muutama muikkari perään. Kyllä. Reilu ja hyvin saa jalkansakin pois sieltä kokonaan. Nyt ei ole sekään enää semmoisessa riskivyöhykkeellä niin kuin äsken. Että ja sinne taas lantion päälle paino. Anton on hyvä juuri tässä positiossa ja pikkasia lyhyitä kyynärpäitä, kun pääsi siitä jakamaan. Niin minuutti otteluaikaa jäljellä. Reilu 40 sekuntia. Jamadalle ei oikeastaan ole voittu enää muita avaimia kuin se, että hän pystyisi täältä kaivaa lopetusotteen. Jotain hän hakee sieltä. Kiljotiini ja Aki, mutta Anton heti puolusti ja asetti itse semmoiseen positioon, että kiljotiini on tosta enää lähes mahdoton saada. Muutamat potkut vielä perään. Joo, Jamada yritti siinä kääntyä Antonin jalkoihin, mutta Anton reagoi erittäin hyvin nopeasti ja painoi takaisin kaverin selälleen. 10 sekuntia on aikaa ja Anton on, voi sanoa, että paininut Jamadan kumoon kyllä. Noin. Se oli siinä. Se oli siinä. Hieno ottelu ja kyllä
jos ei maailmankirjat ole sekaisin, niin Anton on takaisin voittojen tiellä. Kuinka jos mennään erä erältä, niin miten näin? Kyllä mä uskon, että arvosteluissa se tulee olemaan 30-27, eli Anton voit jokaisen erän 10-9. Kuivanen näyttää edelleen samanlaiselta kuin hän tuli äkkiä rentoutuneelta ja itsevarmalta. Ja toisaalta päiväpuude on tehty, mutta mies ei näytä hirveän väsyneeltäkään. No. Varmasti edellisen tappion jälkeen niin nyt on pistetty uusi vaihde silmään ja treenattu todella kovaa. Joo, ja mä Antonin puheesta on ymmärtänyt, että ei välttämättä sen kovempaa, mutta ehkä vähän fiksummin. Ja ehkä vähän paremmin. Mitä sinun mielestäsi tämmöinen treenaaminen käytännössä tarkoittaa, kun treenataan fiksummin? No kyllä se on ehkä sitä, että yrittää päästä pois siitä väkisin suorittamisesta ja niin kuin Antonkin sanoi, että laadun korvaamisesta määrällä, että tehdään ehkä vähän vähemmän, mutta tehdään vähän paremmin ja yritetään uppoutua niihin harjoituksiin, mitä tehdään ja sitten taas toisaalta yrittää tehdä myös irtiottoa välillä siihen harjoitteluun, ettei olla koko aika tohisemmassa päämäärättämässä jotain. Tuomarit laskevat pisteitä ja kohta katsotaan, että kumman käsi nousee ylös. Kovan vastuksen Yamada antoi. Joo, erittäin hyvä ottelija. Kaikki propsit hänelle. Ja hän on nuori mies vielä. Tämä ei hänen urallaan merkkaa vielä hirveästi tämä tappio, että se tulee varmasti jatkumaan ja kohti uusia haasteita. Hän Anton Kuivanen voi varmaan jonkun pienen tipsi hänelle antaa, että miten niitä vastoinkäymisiä käännetään voitoksi. Ja Anton vetää muutamat tanssikuviot onnistuneen fightin jälkeen. Arvoisa yleisö, tämän illan pääottelu otellaan täyteen aikaan. Ladies and gentlemen, winner. The referees have just the fight. 30-27, 30-27, 30-27. Winner by unanimous decision. Anton Kuplahaukka Kuivanen, 27-30 kaikki erät. Joo. Niin kuin ennustit. Kyllä oli hieno ottelu Antonilta, hieno paluu vaikeasta ympyrästä, vaikeista tappioista. Erittäin hyvää ottelijaa vastaan. Mitä tämä tekee nyt Antonin uralle? Mitkä ovat sinun spekulaatiosi? No mä en oikeastaan Antonin uralla enää nykypäivänä halua hirveästi spekuloida, että hän tietää varmaan itse paremmin mitä tekee kuin se, että mitä mä rupeen arvailemaan. Se on hänen käsissä. Anton, onneksi olkoon. Aika kova taistelu, mutta hieno voitto. Kiitos paljon. Oli ennen kaikkea siisti taas astua häkkiin kilpailukehiin. Tehdä paluu, karistaa ruosteet taas putkista ja ottaa tiukka, rankka matsi. Tosi sitkeät Yamada vastaan. Arigato! Vastustaja vaikutti kyllä todella kovalta. Miltä itsestä tuntuu tuo kyyti? No, pystys sieltä tuli aika simppeli reseptin pääasiassa takajalapotkuun ja vähän lyöntiin, mitkä näki aika hyvin. Mutta hyvin se liikkuu aina alta pois. Etäisyyden hallinta sijo toimii ja sen takia se teki mun pystyosumista haastavia. Osui ihan napilleen, mutta sitten mentiin mattoon ja hallitsi siellä, oli parempiakin pläänejä vielä. Mutta ukko tosiaan pisti hyvin kampoihin, otti tilaa pois ja lähti ennakkoluulottomasti haastaa. Mahtava voitto, onneksi olkoon. Kiitos paljon.
Kiitokset vielä teille, Kulttuuritalo-yleisö. Oli mieletön meininki. Kiitti, että olitte supporttaa. Hyvin matse oli muitkin joukossa. Hei, iso kiitos ennen kaikkea kotijoukoille ja ystäville, jotka on tukenut. Vaikka välillä ollaan kerälty itteemme tosta kanveesilta. Iso kiitos kuuluu näille jätkille, kaikille treenikavereille, kenen kanssa päivittäin tehdään kovaa duunia GB10. Ihan mahtava fiilis. Hei, luottakaa ittenne, oppikaa tuntemaan ittenne. Ja yksi tapa kehittää sitä hommaa on esimerkiksi nousta tänne häkkiin tai tehdä jotain muuta haastavaa. Hei, nautitaan illasta vielä kerran. Kiitos paljon. Anto Kuivanen! Tässä tuli ihan kylmiä väreitä, kun kuunteli Antonin puhetta, että mies oli selkeästi todella, todella onnellinen. Kyllä, hän on omistanut elämänsä tälle hommalle ja voin vaan kuvitella, kuinka syvissä vesissä hän on käynyt oman itsensä kanssa ja kuinka vapauttavalta tuntuu olla taas sillä raiteella, missä hän on, mikä kuuluu tähän hommaan, että sä et voi ikuisesti tappioiden tiellä jatkaa tätä lajia, vaan sun on välillä palattava voittokantaa ja koska tää on se homma, mitä hän rakastaa tehdä ja mikä on hänen elämäntapansa, niin tää oli hieno hetki. Ja tässä urheilulajissa yhtä lailla kuin muissakin kamppailulajeissa, niin se psykologinen puoli merkitsee tosi paljon. Se on erittäin iso osa.